ottaa sen anteeksi. No niin, alkuverryttely. 3 minuuttia aerobista ja 2 minuuttia venyttelyä. Hyvä! Tahti on tämä, ei mitään olla. Hyvä vastaus. Se on aina hyvä vastaus, kun ei kuulu mitä sitten toinen. Toisella kerralla. Vastakkainen käsi osuu sinne. Ylävartalon nostot ylös, käymättä lattiassa tai viheriöltä. Jalat säilyy alhaalla, ei. Ylävartalon nostot. Ja kun ylävartalo... Ja noin 20 senttiä riittää nyt. Eli aika pieni nosto kumminkin. Keinunnat. 20. Älkää pidättäkö hengitystä. 5, 4, 3. Ja kun on tehnyt pumppaukset, liike laajenee. Ja 19 jäljellä. 8. Jalat ylös. Ranka kiinni tänne ruoholle. Varsinkin vielä keskity, jos oot vähänkin alaselkävaivainen. Kosketuksia alas ja ylös. 20. Jos et tiedä, pysyykö sun selkä, niin laita sormet sinne rangan alle. Pääseekö muurahammit liikkumaan vielä rangan alle? Pakko oli tulla just siihen kuvaan. Ja jos sulla väsyy lonkan koukista, jätin välillä vähän pikkuisen hengitystä. 20 jälkeen linkkari. Yhdistetään ylävartalo ja alavartalo. Suorille jaloille näpäysys ja alas. Tai polvet koukussa. 20. Keretään huilua kameroilla kuvaan. Keinunnat. Eli sama mikä äskenkin. Nyt älä päästä menemään käsiä tai jalkoja maahan. Eihän tätä voi. Jaksaa! Mulla on jalat koko. Pitoselin makulla. 20 senttiä irti. En näe, onko se 20 senttiä. 20 sekuntia lähtee nyt! Saanko pitää päätä maassa? Ei! 18! 17! 17! Kymppi! 7! 4! 3! 2! 1! Ylävartalon nosto! No mennä vaan. Hienosti meni äsken. Pakko tulla.
Levyttä kenttälounasta. Ei mä pääse. Hyvä. Jalkojen nostot. Ylös, alas. Sama puoli kyljestä. Ei kipu, ei hyötyä. Joo. Ei duuni, ei tuloksia. On suusta barbaari. Kuuka ja puu. Mitä? Ei pysty. Pois. Oi vitsi, mä haluaisin nähdä sitä. Ilmas jalat koko ajan, ei levätä, ei käydä maassa. Ei tää nyt oikein sujuu, opettaja. Ummeja. On kala kuivalla maalla. Neljä, 3, 2. Mitenkäs? No vähän hidas laske. Tämä on 4 siinä 90. Ei kipu, ei hyötyä. Joo. Ei duuni, ei tuloksia. On suusta barbaari.